Kirjassa oli 2 ankkareseptiä. Toinen oli se ankkakonfit ja toinen on nyt tämä ankan rinta. Konfit on helppo, avaatte sen säilyketölkin, laitatte uuniin ja syötte ylikypsää ankkaa. Superhyvä, toimii aina. Tämä ankan rinta vaatii ehkä pikkusen enemmän tarkkanäköisyyttä ja vaivaa. Kaunis on tuo ankan liha, eli hyvin punertava ja päällä on sitten tämmöinen rasvakerros ja siihen on nyt hyvä tehdä terävällä veitsellä pienet viillot. Ja parhaiten se käy niin, että teillä on tämmöinen kohmeinen, jääkaappikylmä tämä rasva. Silloin siihen nämä viilot osuu parhaiten, jonka jälkeen laitetaan tämä tuonne paistinpannuun ja miedolla lämmöllä hetken aikaa paistetaan niin, että rasva sulaa ja sitten loppu kypsennetään uunissa ihan sen kirjan ohjeen mukaan. Nisukkeena punasipulia, paksoita, vähän teriyaki-kastiketta ja avot ruoka on valmis.